Täällä olen. Kuuluuko tämä? Kyllä kuuluu jo. Tervetuloa vaan kaikille. Kohta aloitellaan ja muutama minuutti. Hello. Juu, terve vaan. Kohta aloitellaan 3 minuuttia vielä. Tilaisuuden alkuun availen. Halo. Terve vaan, hyvin kuuluu. No niin, tervetuloa kaikille kokoomuksen Kotkan kunnallisjärjestön sote-seminaariin ja yhdistetty kuntavaaliehdokas koulutukseen. Piirillähän oli järjestettynä sote-seminaari, tai piti olla syksyllä, mutta se kariutui tämän koronan vuoksi. Ja nyt sitten saatiin tilaisuus järjestää tällainen Etelä-Kymenlaaksolle sopiva sote-seminaari. Ja yhdistetään se tähän ehdokaskoulutukseen kuntavaalien alla. Ehdokkaiden ymmärrystä tästä sotesta on hyvä lisätä. Aikaisemminhan sote on ollut kiinteä osa kaupungin päätöksentekoa, mutta nyt tilanteet on muuttuneet parin viimeisen valtuustokauden aikana ja on synnytetty uutta hallintoa vähän erilleen, mutta kuitenkin niin kuntavaaleissa ehdolla olevat henkilöt on myöskin menossa ainakin joksikin aikaa niin
päätöksentekijöiksi myöskin tuonne sairaanhoitopiirien hallintoon, tuonne luottamushenkilöhallintoon. Ja meillä on tänään alustajana tässä seminaarissa Kymsoten toimitusjohtaja Annikki Niiranen, joka kertoo meille Kymsoten tilannekatsausta ja tulevaisuuden näkymiä tässä sote-uudistuksessa, mikä Suomessa on käynnissä. Ja hetkinen, kuuluuko mun ääni nyt? Voisiko joku kuitata? Joo, hyvä. Sitten meille tulee Paula Risikko myöskin nyt sit kommentoimaan näitä Kymsoten tilannetta tällä hetkellä, miten se mahdollisesti sopii tähän sote-kuvioon. Ja miltä Kymsoten suunnitelma Paula Risikon silmin näyttää sinne Arkadianmäen suuntaan. Mutta pitemmittä puheitta, niin jos Annikki Niiranen on valmiina, niin mä voisin antaa puheenvuoron Annikille, ja jos tulee kysymyksiä tässä matkan varrella, niin tässä on sellainen tuolla keskustelutoiminto-chatti. Siellä voi laittaa kysymyksiä, niin otan sitten niitä sopivassa kohdassa aina sitten esiin. Mutta Annikki, ole hyvä, ja pidetään mikrofonit vaimennettuna, niin ei tule mitään kolahduksia sieltä taustalta, että ääni pysyy lähetyksen ajan hyvänä kaikille. Ja jos on puhelimella liittynyt tähän näin, niin sielläkin kannattaa sitten mykistää se mikrofoni. Eli pidetään mikrofonit mykistettynä ja avataan ne sitten vasta, jos tulee kysyttävää. Ja kello 18 jälkeen, niin siinä on sitten enemmän aikaa sitten keskustelulle, mutta mennään nyt nämä esitykset. Tai Annikin alustus tässä alkuun. Ole hyvä, Annikki Niiranen. Hyvää iltapäivää kaikille, ja aloitetaan sillä seuraavalla dialla, niin missä näkyy vähän, että mikä palauttaa mieli, että mikä Kymsote on. Eli 1.1.2019 kuusi kuntaa, yksi kuntayhtymä ja Hoiku Oy fuusioitui Kymsoteksi, ja tässä näkyy sitten se, että meillä on noin 164 500 asukasta, ja näistä meillä oli 2019 vuonna asiakkaina jossakin meidän palveluissa reilut 151 000, ja käyntejä meille tuli tuommoinen vajaa 2,1 miljoonaa. Ja rahaa näihin sote-palvelujen käytettiin sitten tuo vajaa 745 miljoonaa. Meidän alueella on 3 sairaalaa, 14 terveysasemaa ja 19 hammashoitolaa. Ja meillä Kymsotessa järjestetään kaikki ennen kuntien vastuulla olleet järjestämisvastuuseen kuuluvat palvelut sitten niin, että meillä on terveys- ja sairaanhoitopalvelut, sitten ikääntyneiden palvelut, vammaispalvelut, päihde- ja mielenterveyspalvelut, aikuisten sosiaali- ja työelämäpalvelut ja lasten ja nuorten ja perheiden palvelut. Henkilökunta on 6400, ja näistä hoitajia taustaisia on sitten eriasteisia sairaanhoitajia ja muuta hoitohenkilöstöä, pääosa lääkäreitä sitten on 5% ja sosiaalityötä tekee 11% ja hallinnossa meillä on se 6%. Eli tämmöinen tausta on niin kuin Kymsote lukuina. Sitten kun miettii Kymenlaaksoa, että minkälaiseen palvelutarpeeseen täällä pitää niin kuin pystyä vastaamaan ja mitä meidän väestö meiltä odottaa, niin meillä on eläkeikä. Vanhusväestön osuus on merkittävä ja syntyvyys on matalalla. No toki meillä tällä hetkellä lapsia syntyy keskussairaalassa semmoinen reilut 1300, mutta yksi se kolmasosa sieltä tulee suurin piirtein Uudeltamaalta meille synnyttää. Ja meillä on
voimakas väestön kato, eli viime vuonnakin melkein 1600 vai 1700 asukasta väheni koko maakunnan väestö, eli se on iso suuri haaste meille tämän sosiaali- ja terveydenhuollon palvelurakenteen ylläpitämisessä ja kehittämisessä, ja tulee vielä korostumaan siinä maakuntamallissa, jos se menee tai jos se menee sellaisenaan kuin mitä tämä hyvinvointialue sote-uudistus tällä hetkellä on eduskunnassa. Taloudellinen tilanne meillä on heikko, meillä on huoltosuhde heikko ja paljon työttömyyttä ja pienituloisuutta. Tulevaisuuden kannalta niitä suurimpia haasteita on se, että meillä on koulutuksen ja työelämän ulkopuolella olevia nuoria kaikista eniten väestömäärään suhteutettuna koko maassa. Ja tämä perheiden eriarvoisuus on viime vuotisena lisääntynyt huomattavasti. Meillä on hyvin paljon näitä yksinhuoltajaperheitä ja tämmöinen huono-osaisuus on jo ylisukupolvista. Sairastavuutta meillä on enemmän kuin maassa keskimäärin ja tämän ennenaikaisesti kuolleita on enemmän kuin maassa keskimäärin, niin menetettyjä elinvuosia on paljon. Ja näihin liittyy vielä sitten päihdeongelmia, joka on lisääntyvä ongelma meillä myös vanhusväestössä. Ja tämä tarkoittaa, että meillä on näiden painottuu meillä hyvin paljon tähän raskaisimpiin ja kalliimpiin palveluihin sote-palvelut. Toki siellä on osa on myös sitä, että meillä on ennestään tämmöinen hyvin raskas palvelurakenne ja palveluverkko. No miten seuraava otapa, niin miten sitten Kymsote on lähtenyt vastaamaan tähän haasteeseen? Sä voit siirtää siihen seuraavaan. Mulla ei ainakaan näy vielä. Niin, meillä oli vuosille 19 ja 20 tällainen silloin valmisteluvaiheessa vahvistettu strategia, ja nyt sitten viime vuoden keväällä ja syksyllä alettiin miettiä sitä, että miten me sinne 23 vuoteen mennessä pitää sitten, missä asioissa meidän pitää onnistua, ja oikeastaan kiteytettiin kolmeen asiaan, mitä meidän pitää saada aikaiseksi. Eli se, että meidän pitää parantaa palveluita niin, että se palvelun pääsy on selkeä ja sujuva. Eli meille tuli hirveän paljon palautetta siitä, että ihmiset oli tyytyväisiä, jotka pääsi meidän palveluihin, mutta palvelun pääsy on ollut vaikeaa ja haasteellista. Ja toinen, mikä on semmoinen selkeä, niin on se, että meidän pitää niin kuin uudistaa meidän palvelutuotantoa, meidän palvelupolut pitää olla ehyet niin sieltä sosiaalipalvelusta terveydenhuoltoon kuin sitten perustasolta erityistasolle ja päinvastoin. Ja ne pitää olla tämmöisen tietoon perustuvaa se meidän ja vaikuttavuutta on analysoida silloin samalla, että me tarjotaan niitä palveluja, joista meidän asiakkaat oikeasti hyötyy. Ja iso sitten, että me pystytään tekemään tätä palvelutuotantoa ja tarjoamaan sote-palveluita tässä maakunnassa, niin on tietysti sen, että meidän täytyy huolehtia siitä, että meillä on täällä ammattilaisia niin erityistasolla kuin perustasollakin. Eli tämmöinen työkulttuurin ja työmurroksen huomioon ottaminen tässä meidän toiminnan suunnittelussa niin on ollut lähtökohtana. Sitten meidän palvelun uudistamisen, mitä me uudistetaan, otan vain seuraava, niin miten uudistetaan palveluita, niin siellä terveyspalveluissa niin korostuu nyt tällä hetkellä se sote-keskustoiminnan uudistaminen, tämmöinen moniammatillisuus. Ja sitten vielä vuonna 2021 ja 2022 niin joudutaan vastaamaan nyt tämän koronan aikana syntyneestä hoitovelasta ja sen kirimisestä, niin siinä on meillä sinne 22 vuoden loppuun asti tekemistä. Ikääntyneiden palveluissa on tämä palvelutuotannon monipuolistaminen sillä tavalla, että tuetaan kotona asumista ja puretaan tätä tehostettua palveluasumista, jota meillä on kaikista eniten Suomessa tuohon väestöön suhteutettuna. Sitten lasten ja nuorten perheissä palveluissa korostuu ennaltaehkäisevä työ ja sitten tämä kuntien kanssa tehtävä yhteistyö. Vammaispalveluissa me ollaan vielä siinä vaiheessa, että kun meillä 6 kuntaa
yhdisty, niin meidän palvelusuunnitelmat eivät ole yhdenmukaiset, ja näiden palvelusuunnitelmien tarkistamista meidän omien kriteereiden mukaan niin tehdään nyt, ja sitten haetaan sitä oikeata palvelutasoa ja oikeata palveluasumista. Päihde- ja mielenterveyspalveluissa on jo paljon edetty. Siellä on tämä nimenomaan sitä, että tämmöisellä matalalla kynnyksellä tullaan sisälle ja sitten erityistason konsultaatiota lisätään perustasolle ja pidetään nämä hoitolinjat eheinä. Ja sitten taas työn murroksesta jo puhuinkin. Mene vaan seuraavaan. Meillä on valmistelussa, kun muistatte sen hoitoon pääsyn ja mutkaton ja vaivaton ja saa meihin yhteyttä, niin nyt 29. päivä tammikuuta meidän valtuusto hyväksyi yhteisyrityksen perustamisen Exoten kanssa, jossa lähdetään siitä, että meillä on tämmöinen keskitetty hoidon ja avun tarpeen arviointi, sitten palvelunohjaus, etävastaanotto. Eli yritetään lisätä tämmöisiä digitaalisia omahoitopalveluita ja sitten etäpalveluita, joilla me pystytään hoitamaan sitten asiakaskunnasta iso määrä, ja ei tarvitse edes niin kuin päästä meidän kontakteihin. Ja sitten nämä henkilöt, jotka tarvitsevat meillä oikeasti tätä palvelutarpeen arviointia ja asiakassuunnitelmia ja päätöksiä, niin hoidetaan sote-keskuksessa. Ja sitten tarjotaan tietysti erityistason ja sosiaalipalvelut. Ihmiset pääsisivät meille nopeasti hoitoon ja ohjautuisivat sitten oikeaan paikkaan ja saisivat sen tarvitsemansa avun, niin nämä on niitä, mitä lähdetään hakemaan tällä yhteisyrityksellä. Ja tästä on puhuttu, että miksi pitää mennä tekemään tämä yhdessä. Tähän liittyy se, että tälle taustalle pitää rakentaa sellaisia älykkäitä järjestelmiä, joka auttaa sitten niistä sairaanhoitajaa kuin lääkäriäkin siihen, että löydetään se oikea paikka ja on nopeaa palvelua. Niin tämmöisen toiminnan pyörittäminen meidän väestöpohjalla ei ole kannattavaa, vaan se, että me aloitetaan sitä Exoten kanssa yhdessä ja Vaasan sairaanhoitopiiri on jo ilmoittanut kiinnostuksensa ja kyselyjä on tullut sitten kolmesta muustakin sairaanhoitopiiristä, että sen jälkeen kun me saadaan, tai hyvinvointikuntayhtymästä, että kun toiminta ja konsepti saadaan tehtyä, niin tarkoituksena, että tämä laajenee. Ihan aivan samalla tavalla kuin on Mehiläisellä tai Terveystalolla tai vasta Pihlajalinnalla toimijana, niin on koko valtakunnan käsittävät yhteiset toimintamallit ja resurssikeskukset. Sitten seuraava. Eli tässä näkyy sitten ne palvelut, joita tässä kokonaisuudessa on tarkastettu, että mitkä toiminnot tai mitä toimintoja me voidaan siirtää sitten tämmöiseen keskitettyyn ajanvaraukseen ja melko kattavasti palveluita sinne on siirtymässä. Tämä valmistelu on tällä hetkellä meillä aluillaan ja kymmenen on tarkoitus siirtyä tämän yhtiön palvelujen käyttäjäksi 1.1.2022, eli hyvin suunnitellaan. Ja tämähän tarkoittaa suurta muutosta myös sitten meidän toimiviin palveluihin ja näihin prosesseihin, että tämä ei ole vain pelkästään, että otetaan yksi osa ja siirretään sinne yhtiön tuottavaksi, vaan se tarkoittaa sen koko meidän toimintamallin uudistamista ja palveluiden tuottamista. Muuten tässä ei ole mitään järkeä, vaan tästä tulisi lisäkustannus, ja kyllä tällä haetaan myös sitä, että paitsi että asiakkaiden palvelut paranee, niin myös sitä kustannustehokkuutta, että me pystytään pienemmillä resursseilla hoitamaan isompi määrä asiakkaita. Sitten katsotaan seuraavassa sitä ammattilaisten työn murrosta. Eli nyt meillä on tällä hetkellä se tilanne, että meille tulee eri toimijoiden kautta lääkäreitä, lähinnä lääkäreitä Terveystalolta, Mehiläiseltä, yksittäisiltä rekryyrityksiltä ja muilta. Me ei ole oikein niin kuin kuskin paikalla tällä hetkellä tässä hommassa, vaan me otetaan sitä, mitä nämä firmat tarjoaa ja välittää, ja sitten tämä ei ole oikein meidän hanskassa oleva. Ja nyt on ajatuksena, me ollaan tätä viime vuoden puolella aloitettu ja tällä vuonna jatketaan, niin on se, että me otetaan tämmöinen ammattilaisten alusta, joka sitten on toimii tässä rajapinnassa niin, että siellä
se on kytkettynä meidän omiin prosesseihin ja meidän omiin tietojärjestelmiin. Tämä alusta sillä tavalla, että se lääkäri saa sieltä nopeasti kaiken sen avun, mitä tarvii siinä omassa työssään. Ja siellä on niin kuin julkinen sektori toimii kuskina siinä. Ja tänne ammattilaisen alustalle voi sitten liittyä myös terveystalo toimittaa omia lääkäreitään tai Mehiläinen tai mikä tahansa yhtiö, mutta silloin toimitaan siinä, minkä nämä julkinen puoli omistaa, eli HUS, KYMSOTE ja EKSOTE. KYMSOTE on tässä valmisteluvastuussa, kun EKSOTE oli tässä keskitetyssä ajanvarauksessa, ja HUS on luvannut olla tässä sitten tukena, mutta ei aktiivisesti tule mukaan, koska heillä on omat järjestelmänsä, he eivät kärsi sillä tavalla lääkäripulasta kuin mitä EKSOTE ja KYMSOTE voivat. Mutta tänään niin kuin merkityksellisenä varsinkin meidän nuorille lääkäreille, että me pystytään tarjoamaan oma alusta, jonka kautta voi toimia ja operoida sitä omaa palvelusuhdettaan ja katsoa niitä vuoroja, että mitkä ovat semmoiset pätkät, joita voi tehdä ja millä tavalla. Tämä on ihan niin kuin erittäin hyvän vastaanoton tuolta lääkärit rystä saanut. Ja sitten siinä seuraavalla vähän enemmän selvitetty sitä ideaa, että miten no, mulle tämä nyt ei teille varmaan näyttää oikein hyvin, mutta tässä on ajatuksena se, että se mahdollistaa sen moniammatillisen tiimityön, joka tarjoaa sitä, että nuoret lääkärit voivat saada sitten meidän senioreilta ja siltä palvelualustalta, kun sinne kertyy koko ajan tietoa, niin lisää tukea. Ja sitten se potilassuhden niin kuin jatkuvuus mahdollistuu, kun lääkäri voi toimia siellä monessa paikassa ja monessa eri roolissa siinä hoitosuhteen aikana. Ja ennen kaikkea, mistä tässä on tullut siinä meidän selvityksessä, kun käytiin vuoropuhelua näiden eri lääkäreiden kanssa ja sitten eri toimijoiden kanssa siellä, niin oli nimenomaan sen, että tämä tiedon välitys ja tuen saanti ja tämmöinen erikoistuminen ja osaamisen siirto ei ole paikkariippuvaista, vaan voidaan silloin olla yhteydessä minne tahansa ammattilaisiin ja osaajiin koko Suomessa ja miksei ulkomaillakin, mutta tämä on semmoinen, että tiedon siirtyminen paikasta toiseen auttaa sen lääkärin työtä, mutta ja auttaa lääkäriä siihen työn hoitamiseen, mutta ennen kaikkea luo myös potilasturvallisuutta jatkuvuutta siihen hoitosuhteeseen. Eli yritetään vastata siihen samaan haasteeseen, mikä on tapahtunut ja on tapahtumassa tuolla yksityisellä puolella, niin myös meidän julkisella puolella. Sitten mennään terveyspalveluihin vähän enemmän, että mitä siellä tapahtuu, niin itse asiassa meidän maakuntaan on tullut tämä lääkäriyksikkö, toiminta aloitti viime vuoden aikana, ja se palvelee nyt tällä hetkellä sitten kaikkina 7 päivänä 24 tuntia vuorokaudessa, ja siitä on tullut todella hyvää palautetta, että tämä konsultaatioapu on saatavilla koko ajan tästä lääkäriyksiköstä. Ja sitten tänä aamuna oli oikein mielenkiintoista ja kiva tulla töihin, kun ensimmäisenä kavasi sähköpostin, niin siellä oli ensihoidon lääkäriltä ja sitten hoitajilta kiitos viestiä siitä, että eilen oli otettu onnistuneesti käyttöön tämä ensihoidon digitaalinen potilas- ja ohjausjärjestelmä, joka on sama järjestelmä kuin HUSin, tai itse asiassa HUSin järjestelmä on laajentunut meille, ja sitten tällä viikolla otetaan tuo pohjoinen Kymenlaaksokin käyttöön, mutta harvoin on saanut niin hyvää palautetta ja kiitosta jonkun potilastietojärjestelmän uusimisesta kuin tästä ensihoidon järjestelmästä. Tähän asti me ollaan tehty se laskutus käsiin ja tiedonsiirto paperilla ja kynällä, ja nyt sitten kaikki menee sitten järjestelmien välillä. Ja tuolla operatiivisella puolella meillä on leikkaustoimintaa, jää vielä hoitovelkaa
tämän vuoden puolelle viime vuodelta koronan kanssa, vaikka me hyvin voimakkaasti tehtiinkin erikoissairaanhoidossa jo loppuvuosi töitä, niin kaikkea sitä, mitä keväällä jouduttiin perumaan, niin ei saatu kurottua kiinni. Medisiinissä palveluissa meillä oikeastaan hyvin on tämmöistä kehittämistyötä, eli nyt meillä sädehoitoyksikkö toimii kahdella laitteella. Me ollaan oltu aikaisemmin semmoinen kummajainen, jossa keskussairaalassa ei ollut yksi sädehoitolaite, mutta nyt meillä on kaksi käytössä ja ostoja ei juuri enää ole kuin erittäin vaativat ja vaikeat tapaukset, niin siirtyy sitten muualle, että pystytään koko maakunnan väestö hoitaa nyt tällä hetkellä omatoimisesti. Tämän kuun aikana aloittaa sitten kardiologinen toinen kaksiangiokraviolaitteen toimintansa, ja tässäkin on tavoitteena se, että me pystytään laajentamaan sitä palvelua ja ostoja vähentää, ja samalla pystytään vastaamaan myös päivystykselliseen toimintaan enemmän kuin mitä tänä aikaisempina vuosina on pystynyt. Sitten mennään perusterveydenhuollon palveluihin, niin siellä tämä korona leimaa vielä meidän toimintaa, eli meillä on infektioterveysasemat sekä täällä Kotkassa että Kouvolassa, ja varmaan nyt tämänhetkisen tiedon mukaan niin on todennäköistä, että jatkuu koko tämän vuoden tai ainakin hyvin pitkälle loppuvuoteen. No siellä perusterveydenhuollon vastaanotossa suurimpana semmoisena uudistuksena on tällä hetkellä menossa sitten tämän tulevaisuuden sotakeskussuunnittelu, mitä Marinin hallituksen aikana on, ja siellä nyt ennen kaikkea tämä moniammatillisuus ja tällaisten tiimien muodostaminen sitten että ajatuksella, että ajat tulee kerralla kuntoon ja saadaan toiminta pyörimään. Tämä samanlainen järjestelmä, jos olette seuranneet, niin on tuolla itse asiassa Päijät-Hämeessä, niin siinä Mehiläisen yhteisö, Päijät-Hämeen kuntayhtymän Mehiläisen yhteisyrityksessä, niin on toiminta tämmöisiin tiimeihin, moniammatillisiin tiimeihin sitten rakentunut. Vuodeosastotoiminnassa ei tapahdu oikeastaan muutoksia, mutta semmoinen merkittävä muutos, mikä tehtiin jo viime vuoden puolella, joka voimistuu, niin on se, että kotisairaalatoimintaa on laajennettu paljon, ja sinne on osastopaikkoja vähentynyt, niin kotisairaalatoiminta on laajentunut, ja tästä on kyllä tullut asiakkailta tosi paljon kiitosta siitä, että ei tarvitse olla sairaalassa, vaan hoidot tapahtuu kotona. Tämä arviointihoitajatoiminta, joka on lähinnä vanhuspalveluihin tarkoitettu, että kun tulee tämmöinen heikotus tai yleiskunnan lasku, niin ei lähdetä ensimmäisenä päivystykseen, vaan hoitaja tulee kotiin ja arvioi sitä tilannetta ja miettii, että onko päivystyskereissu tarpeellinen vai selvitäänkö muuten, niin tämä oli aikomus tai tarkoituksena silloin, että 2020 keväällä olisi jo aloitettu tämä toiminta, mutta korona sotki sen niin pahasti, että päästiin aloittaa syyskuussa, ja nyt sitten toimintaa seurataan ja muutetaan ja tehdään päätökset sen jälkeen, kun me saadaan vähän dataa siitä, että onko se asiakastarpeeseen vastaavaa ja onko se kustannustehokasta toimintaa. Sitten on tämä kuntoutuksen, mikä meidän maakunnassa on todella iso ja merkittävää, kun meillä on iso vanhusväestö ja tämä toimintakyvyn ylläpitäminen on ihan keskiössä, niin tämä kuntoutuksen laajentaminen kotikuntoutukseen ja kaiken digitaalisuuden käyttöönotto, samaten kuin sitä, että näiden omaishoitajien ja kotona asuvien kuntoutusjaksoja ja arviointijaksoja lisätään, ja hoikun rooli tässä palvelutuotannossa on merkittävä koko maakunnan osalta, että ei ainoastaan Etelä-Kymenlaaksossa, vaan myös Pohjois-Kymenlaakson osalta, niin näitä omaishoitajia kuntoutusjaksoja keskitetään sinne hoikuun. Ja sitten siellä meillä täytyy sanoa, että meillä on viime vuonna onnistunut nämä lääkärirekrytoinnit, eli meillä on ihan kokoaikainen kipulääkäri, ja sitten fysiatri saatiin myös sitten palkattua pitkästä aikaa tuo kipulääkäri. Suun terveydenhuollossa on sitä hoitovelkaa, siellä syntyi paljon, kun se oli pitkään poissa ennen kuin saatiin
syksyllä sitten uusittua nämä korat ja suojavälineet sille tasolle, että pystyttiin jatkaa toimintaa sen kevään päätöksen loppumisen jälkeen. Ja täälläkin sitten se, että liikkuvia palveluja ei pystytty ottamaan käyttöön, vaan ne on siirtyneet tänne koronan takia tälle vuodelle. Mennään sitten kotiasumis- ja hoivapalveluihin, niin siitä jo puhuin siitä, että meillä asumispalveluista ja palvelurakenteen keventäminen jatkuu, ja tämä on puhuttanut hirveän paljon meidän maakunnassa ympäri sekä Etelä-Kymenlaaksossa että Pohjois-Kymenlaaksossa, ja siitä huolimatta meillä on vieläkin, vaikka me ollaan 2019 vuonna ja 2020 vähentäneet, niin tänä vuonna tavoitteena vähentää tuo 21, jolloin me oltaisiin siellä 7,5% peittävyydestä yli 75-vuotiaista, jotka olisivat tehostetun palveluasumisen piirissä. Ja tavoitteena meillä on kumminkin se, että me päästäisiin sinne 6%, mikä suurin piirtein on se valtakunnallinen keskiarvo. Eksotessa ollaan 5%, mutta me mennään varmaan nyt hallitusti siihen 6%. Tämä on samalla tarkoittanut sitä, että tämmöisiä tuetun asumisen konseptia ollaan sitten vakiinnuttamassa ja volyymin kasvattamisessa, että tuolla Kouvolassa otettiin käyttöön Virkkulan kylä Oy:n ylläpitämä siellä Korjan asuntomessualueella, jossa on tämmöistä yhteisöllisestä asumista ja Kymsote toimittaa sinne sitten tämmöistä viriketoimintaa ja sosiaalipalveluita. Sitten jatketaan tämän kotiasumispalvelujen muutoksella. Siellä on sitten nämä kotiin vietävät palvelut ja palveluiden kehittämisen. Se edellyttää sitä, että me uudistetaan myös kotiin vietäviä palveluita, että me pystytään keventämään sitä asumisrakennetta. Sellainen tuohon, kun kevennetään tätä asumisrakennetta, niin yksikään, joka tällä hetkellä on meillä tuolla tehostetun palveluasumisen piirissä, niin ei sieltä enää kotiudeta eikä edes tänne palveluasumisen puolelle, vaan kaikki jatkaa siellä tehostetussa palveluasumisessa koko elämänsä ja asumispaikka saattaa muuttua sitten, kun palvelupisteitä suljetaan, mutta ei tehdä niin, että tehostetuista palveluasumisesta sitten kotiutettaisiin. Mutta kotiin vietäviä palveluja meidän täytyy kehittää ja uudistaa sen takia, että siellä pitää pystyä hoitamaan paljon enemmän asiakkaita ja paljon pitempään kuin tänä päivänä. Ja se tarkoittaa, että siellä pitää sitten onnistua siinä, että siellä on tätä kuntouttavaa toimintaa ja toimintakykyä ylläpidetään ja käytetään kaikkia mahdollisia keinoja siinä hyväksi. Siellä on sitten tämän työn uudistaminen niin, että kun meillä on ollut isoja oikeastaan mammuttitiimejä tai alueita, joita kotipalveluhenkilöstö on hoitanut, niin tehdään sinne organisaatio-uudistusta sillä tavalla, että tehdään tuommoisia 10-15 henkilön tiimiä, jolloin siellä asiakkailla ei ole niin suuri vaihtuvuus hoitohenkilön osalta, ja sitten tulee semmoinen, että työskentely tulee tutuksi, ja silloin me pystytään nostamaan sitä asiakkaan luona vietettävää aikaa enemmän kuin siihen oheissähläämiseen tai oheistoimintoihin ei mene niin paljon aikaa, niin tämmöisellä muutoksella me pystytään saamaan sitä asiakkaalle, että on turvallisempi olo, kun hoitajat pysyvät suurin piirtein tuttuina ja sitten työntekijöillä ei mene sitten semmoiseen ylimääräiseen työtä. Ja tuossa on lueteltu sitten näitä, että millä muulla sitä pystyy kaikilla tämmöisellä työn organisoinnilla ja sähköisillä ja digiavusteisilla pystytään sitten niin tämmöistä hukkaa välttämään sieltä. Ja sitten nimenomaan täällä meillä on asumispalvelujen puolella, meillä on yksityistä palvelutuotantoa suurin piirtein 50% ja omaa tuotantoa 50%, mutta kotiin vietävissä palveluissa meillä on yksityistä palveluntuotantoa vajaa 10%. Ja siellä on nyt käytetty tätä markkinavuoropuhelua, että me saataisiin sinne kotihoidon
tueksi sitten ostopalvelutoimintaa ja palveluseteleitä. Ja on, täytyy sanoa, että on isommat ja pienemmät toimijat kiinnostuneita tässä, että siellä vapautuu kumminkin resursseja tuolta, kun puretaan asumispalveluita, niin on kiinnostusta siihen, että lähdetään tänne kotivietäville palveluille. Ja se on meidän tavoitteena, että me sielläkin päästäisiin paljon suurempaan osuuteen kuin siihen tämänhetkiseen vajaaseen 10. Sitten kotihoidon tukipalveluissa meillä on uudistettu kriteerit, ja näistä nämä on vähän tiukemmat kuin mitä peruskunnissa aikaisemmin oli, mutta nyt ne on koko maakunnassa samanlaiset, ja tämä yhdenvertaisuus toteutuu sitäkin varten. Sitten voidaan mennä siihen psykososiaalisiin ja kehityksellisiin palveluihin. Niin täällä on nimenomaan tämän lastensuojelun toiminnan siirtäminen sinne varhaiseen tukeen ja sitä lastensuojelun sijoittamisprosessia uudistetaan se ostoja kehittämällä niin, että löydetään mahdollisimman oikea paikka ja sitten samalla taloudellisesti järkevä ja perusteltu hankinta. Vaikuttavuutta arvioidaan sitten sillä, että onko meidän miten asiakkaat kokee sen siellä, niin lastensuojelusta on merkityksellistä ja muissakin palveluissa, mutta tämän, että se toiminta vastaisi nimenomaan siihen asiakkaan tarpeeseen. Täällä mielenterveys- ja päihdepalveluissa ja on nimenomaan tämmöisen ehjien palvelupolkujen, digipalvelujen ja varhaisen tuen palvelujen aikaansaaminen. Ja täytyy sanoa, että jos koronasta nyt ei mitään muuta hyötyä ollut, niin monessa palvelussa, noi digipalvelut ja varsinkin mielenterveyspalveluiden osalta ja päihdepalveluissa, niin on osoittautunut, että asiakkaat ovat saaneet sitä kautta, tai sanotaan, moni asiakas on saanut sitä kautta avun. Toki ei sovi kaikille, mutta että hyvin paljon asiakkaat ovat halunneet käyttää näitä digipalveluja. Perhekeskustoimintamallin, niin siellä on nimenomaan tämä yhteistyö kuntien kanssa ja sitä, että me tuodaan tuonne perhekeskuksiin, neuvoloihin ja tapaamispisteisiin niin myös erityistason palveluita niin, että palvelut liikkuu sinne asiakkaan luo ja asiakkaan ei tarvitse juosta monessa paikassa. Niin näitä on mallinnettu nyt vuosi, vähän puolitoista, ja nyt on sitten koekäytössä ja katsotaan, että miten tämä lähtee. Ja täytyy sanoa, että silloin kun perhekeskustoiminta on yhdessä paikassa, niin siellä on myös tämä toimintakin sitten lähtenyt, tämä yhteistoiminta paremmin kuin vaikka mallia on kehitetty tämmöiseen verkostomaiseen työhön. Sitten me katsotaan se HYTE-työ vielä siitä, että siitä oli muistaakseni pyydettiin, niin meillä on valmistunut alueellinen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen suunnitelma, ja siellä vastataan juuri niihin haasteisiin, mitä meillä on ollut, eli päihteetöntä elämää, terveelliset elämäntavat ja hyvä mielenterveys ja turvallinen arki terveellisessä ympäristössä ja merkityksellinen elämä, niin näitä nyt sitten yhteistyössä kuntien, seurakuntien, järjestöjen ja muiden toimijoiden kanssa tehdään sitten, että oma osuutemme. Ja tässä HYTE-yhteistyössä sitten HYMSOTEn rooli on tarjota sitä sosiaali- ja terveydenhuollon ammatillista osaamista. Ja kunnat ovat merkittävässä roolissa sitten tässä toiminnassa. Mutta ne on määritelty tavoitteet yhdessä. Sitten voidaan mennä siihen sote-uudistukseen. Siellä täytyy sanoa, että onkohan tämä monessa sote-uudistus, mitä itsekin on tekemässä, niin nämä tavoitteet nyt ne ei niin kauhean paljon ole sitten liikkuneet, että ne on tämä monialaiset perustason palvelut ja kaikille ja ikä- ja asiakasryhmille. Ja se, mikä tässä nyt on tietysti, että meillä tässä Marinin hallituksessa, niin kun puhutaan vahvasta sosiaali- ja terveydenhuollon järjestäjästä, niin tässä myös on jotenkin niin järjestäjä ja tuottaja, että tuottajakin pitää olla vahva julkinen toimija, eikä pelkästään järjestäjä, niin se on ehkä uutta. Mutta nämä
periaatteet ja tavoitteet, mitä tässä on, niin on sellaisia, mitä Kymsote on nyt toteuttanut vuoden 2019 alusta ja ollaan mukana näissä Marinin hallituksen sote-uudistuksen tulevaisuuden sote-keskusohjelmassa ja perhekeskusohjelmassa. Mennään seuraavaan. Ja sitten tässä rakennerahastohankkeessa. Sitten mennään sen aikataulutus, niin on hyvin tiukka, eli tämän vuoden kesällä lait pitäisi tulla eduskunnasta, syksyllä aloittaa väliaikaishallinto, ensimmäiset aluevaalit, 59 valtuutettua Kymenlaaksossa 22. tammikuussa ja sitten maaliskuun alkuun mennessä valtuustojen toimikausi pitäisi alkaa ja hyvinvointialueiden startata 1.1.2023, tämän aikataulu on kyllä kireä ja vaatii sitten paljon ponnisteluja tuossa väliaikaishallinnolta ja sitten tältä aluevaltuustolta, että kaikki saadaan valmiiksi tuonne 23 vuodetteen alun mennessä. Sitten miten olen mieltänyt itse näitä, mennään vaan seuraavaan, sote-uudistuksen kipupisteitä, kun miettii Kymenlaakson näkökulmasta, ja niin on tämä rahoitus, sitten tämä laajan ympärivuorokautisen sairaalan saaminen Kymenlaaksoon, sitten siellä on vuokratyövoiman käytöstä, varsinkin meillä se heijastuu tuonne päivystykseen, ja sitten ihan oikein noin yksityisten palveluntuottajien kanssa tehtävät sopimukset, mahdollisesti mitätöinnit, ja sitten, että miten me toteutetaan se integraatio sitten silloin, kun meidän palvelutuotannossa, varsinkin asumispalveluissa, on tällä hetkellä paljon yksityistä palveluntuotantoa, ja me ollaan myös haluamassa lisää sitä tuonne kotiin vietäviin palveluihin. Sitten mennään, katsotaan nopeasti juoksuttaen läpi näitä hyvinvointialueen peruslähtökohdat, niin nämä ei ole oikeastaan sitten muuttuneet sieltä mitään, että nämä opiskeluhuollon koulukuraattori ja psykologipalvelut niin siirtyvät hyvinvointialueelle. Tällä hetkellä kunnat huolehtii niistä. Ympäristöterveydenhuolto jää kunnille, tai ainakin se on esitetty jäätävän kunnille. Tästä käydään keskustelua. Muuten tämä ei varmaan tässä ei ole juurikaan mitään semmoista, mitä ei siellä Sipilän hallituksen esityksissä ei ollut. Paitsi tämä pääkaupunkiseudun ratkaisu, jossa tulee sitten niin, että siellä on Helsingin kaupunki ja sitten ne 4 hyvinvointialuetta ja 6 kuntayhtymä uutena rakenteena siellä, niin sote-järjestämislakia sovelletaan myös näihin. Ja sitten hallinto rakentuu siellä samalla tavalla kuntalain mukaan, ja tosiaan siellä ei ole on itsehallintoalue, mutta ei ole verotusoikeutta, ja alueen valtuusto on pakollinen, samoin siellä on lakisääteisiä ne hallitus, tarkastuslautakunta ja nämä kielelliset lautakunnat, mutta muuta siellä ei ole. Itse toivon kyllä tällä hyvinvointialueen hallinnolla, että jos meille tulee tämmöinen itsehallintoalue, niin Kymenlaaksossa olisi malttia siihen, että emme lähtisi rakentamaan erilaisia lautakuntia ja monenlaista hallintoa, vaan erittäin virtaviivaisena ja yksinkertaisena pidettäisiin hallinto, koska mitä enemmän meillä on siellä erilaisia toimielimiä, niiden välillä sitten raja-aitoja ja päätöksentekoa, niin sitä kankeammaksi se tulee. Ja meidän maakunta on kumminkin niin pieni, että näkisin, että se pitäisi olla suoraviivainen ja yksinkertainen. Poikkeuksena tietysti siitä, kun siellä ei ole tätä verotusoikeutta, niin siellä on voimakas valtionhallinnon ohjaus investointeihin, lainakehykseen. Sitten siellä on tämmöiset osaamiskeskukset siinä tilalaitoksessa ja sitten Valtiontalouden tarkastusviraston tarkastusoikeus. Ja toimialue on rajattu sitten toimivalta tähän sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin. Ja sitten seuraavassa on sen hyvinvointialueen järjestämisvastuu, niin tässä
kun on järjestämisvastuu määritelty, niin sitten on lähdetty siitä, että kyetäkseen vastata näihin järjestelyvastuuseen siitä palvelujen saatavuudesta ja saavutettavuudesta ja laadusta ja tuottamistavoista, niin siellä pitää hyvinvointialueella olla siihen tuottamiseen myös resurssit. Tämä poikkeaa siitä hyvin voimakkaasti sitä Sipilän hallituksessa, jossa oli erotettu se järjestäminen ja tuottaminen erillä hyvin voimakkaasti toisistaan, niin nyt sitten tässä Marinin hallituksessa onkin ne kytketty hyvin tiiviisti toisiinsa ja jopa niin, että sitten jos hyvinvointialueella on ulkoistettu paljon jotakin palvelutuotantoa, niin on jopa kirjoitettu niin, että tämmöiset ulkoistussopimukset voidaan mitätöidä. Se on kyllä todella mielenkiintoista, että voidaanko niin oikeasti tehdä, että sopimuksia voidaan lailla mitätöidä, mutta näin sinne on kirjoitettu. Eli lähdetään siitä, että on oltava kaikissa toiminnoissa sitä ammattihenkilöstä omassa palveluksessa ja pystyttävä huolehtimaan kaikissa olosuhteissa ja tilanteissa sitten palvelutuotannosta, jos joku muu toimija ei sitä pysty tekemään. Eli tämä on selkeästi erilainen, että se järjestäminen ja tuottaminen on kytketty tässä lainsäädännössä hyvin tiivisti yhteen. Sitten mennään katsotaan sitä valtion ohjausta seuraavaksi, mikä siellä on. Sanotaan, että se on strategista, mutta käytännössä kyllä mennään niissä neuvotteluissa ja niissä harjoitteluneuvotteluissakin, mitä on käyty, niin myös sinne tämmöisiin toimenpidesuosituksiin ja melkein toiminnan ohjaukseen ja muuta, että neuvottelua tässä järjestelmässä kyllä saa käydä, että siellä käydään sen hyvinvointialueen ja ministeriön kesken, ja sitten käydään YTA-alueen kesken, ja sitten käydään ministeriö- ja YTA-alueiden välillä, ja tämä toiminta on todella tämmöistä niin kuin hyvin keskusohjattua ja monimuotoista, että ne henkilöt, jotka tulevat täällä hyvinvointialueella työskentelemään, niin voisin sanoa, että näin pienen maakunnan näkökulmasta, niin siellä pitää olla jo aivan henkilöitä, jotka päätehtävä on näihin neuvotteluihin osallistuminen. Ja meidän osalta täytyy sanoa, että tuo yhteistoiminta-alueen yhteistyösopimus niin on hyvin haasteellinen, koska tällä hetkellä sitä ei oikeastaan siellä HUS kuntayhtymä Helsinki, 4 Uudenmaan maakuntaa tai hyvinvointialuetta ja sitten Päijät-Häme, Kymenlaakso ja Etelä-Karjalaa, sitä, minkälaisella rakenteella sitä tehdään ja miten sitä tehdään, niin ei vielä ole. Ja tämän päivän ERVA-kokouksessa sitten oli vähän puhetta, että se jää meille keskenään sitten tapeltavaksi tai sovittavaksi, miten vaan, niin jotenkin se on ehkä semmoinen Kymenlaakson kannalta ei niin toivottu tilanne. Sitten on investoinneista ja rahoituksesta ylipäätänsä, niistä mennään seuraavaksi, niin tämä lainanottovaltuus on sellainen, joka lasketaan, että siellä on investointeihin, niin jakajana käytetään 10 vuotta, eli lainat, kun pitäisi käytetään, että onko sitä lainanottokykyä ja lainanottovaltuutta sitten voidaanko myöntää, niin jotenkin tulee semmoinen tunne, että se on kirjoitettu sieltä, että ensin ei kellekään voida oikeastaan myöntää, mutta sitten jos voidaankin myöntää, niin se on hyvin, hyvin niukkaa. Ja lainanottovaltuus koskee ainoastaan tilainvestointeja. Kaikki muut kalliit koneet ja laitteet, mitä terveydenhuollossa on, niin pitäisi rahoittaa sillä tulorahoituksella, ja tämä on kyllä sellainen haaste, että rahoituksen osalta tätä varmaan joudutaan siinä lainsäädännössä jollakin tavalla nyt sitten käymään läpi, että meillä on kumminkin 10 miljoonia euroja maksavia tutkimuslaitteita, jos ajattelee Helsingin HUSiakin, niin tämä on kyllä tosi haasteellinen heidän kannaltaan. Ja sitten toinen, mikä siellä on, että lainsäädännössä ei ole otettu kantaa siihen, että miten kohdellaan näitä käynnissä olevia investointeja, joissa pitää hakea vielä kumminkin sitä
rahoitusta nyt lisää, niin meidän kohdalla nämä keskussairaala ja ratamo kerkeää valmistua, mutta keskussairaala ei kerkeää valmistua, niin miten näiden lainanottovaltuudet sitten käsitellään, että jos ne menee tämmöisen samaan investointimenettelyyn, niin silloin tulee kyllä varmasti Kymenlaaksossa oli ongelmia sen rahoituksen järjestämisessä. Sitten siellä on se seuraava voit hypätäkin yli, tässä jotkut näitä säädöksiä, että arviointimenettely on silloin 2023 ja 2024 vuosien jälkeen. No sitten, että hyvinvointialueiden rahoitus ylipäätänsä, niin näyttää Kymenlaakson osalta kyllä olevan hyvin haasteellinen, eli kun meillä on iso palvelutarve ja meillä on hyvin raskas tämä palveluverkko ollut, niin nyt kun verrataan koko maan rahoituksen tasoon, niin meidän rahoitus ensimmäisessä näiden laskelmien mukaan sote-puolella pieneneet on reilut 16 miljoonaa euroa nykytasosta. Ja kun se on sidottu niin voimakkaasti asukasmäärään se rahoitus, ja meillä on tämä väestömäärä oli vähenevä, niin kuin siinä alussa katsottiin sitä, niin se tarkoittaa, että meidän jo perusrahoitus pienenee joka vuosi sen asukasmäärän mukaan. Ja vaikka siihen otetaan tämä kustannustason muutos ja tehtäytä palvelutarpeen arviointiin kasvu, niin me ollaan laskettu sitä, niin että mitä se vaikuttaa. Sitä on hirveän, täytyy noin suurin piirtein laskea, kun siellä ei yksikköhintoja vielä oikein kunnolla ole. Niin tätä kun on pyöritelty, niin se tarkoittaa sitä, että meidän rahoitus tulee vuosittain tuonne ainakin vuoteen 2026 asti pienenemään ja siitä eteenkin päin, jos ei tuo väestömäärän kehitykselle jotakin tapahdu. Ja sitten se haastaa meidät vielä siinäkin, että kun on sanottu, että rahoituksen taso otettaisiin täysimääräisenä sitä kustannusten kasvua ja vastaavasti, niin sitä palvelutarpeen kasvua vastaavasti, niin tosiasiassa leikataan kumminkin siinä etukäteisrahoituksen myöntämisessä niin, että sitä myönnetään vain 80% ja jälkikäteen tarkistetaan sitten vastaavaa sen koko maan kustannuksen tasolla, niin sitten siihen lopulliseen muutokseen. Ja tämä vie sitten niin, että kun ei lainaa ei saa ottaa, niin on rahoituksen kanssa vaikeaa. Sitten siellä, kun näitä perusteita on, niin siellä on se asukasperusteinen 15%, mikä rankaisee meitä, ja sitten siellä palvelutarvetta on se 80%, olosuhdetta kuvaavia on 4, mutta siellä olosuhdeiden kuvaamisessa, kun siellä on asukastiheyttä, saaristolaisuutta, kaksikielisyyttä ja nyt en muista, että oliko se ulkomaan kaksikielisyyttä ja sitten oli saamen kieli. En muista sitä, että mikä se viides oli, mutta siellä ei kumminkaan ole näitä oikeasti tämmöisiä niin kuin olosuhdetekijöitä, mikä meidän maakunnassa on, että meidän maakunnan väestö on jakaantunut kahteen melko tasaan 50 ja 50 etelään ja pohjoiseen, niin se tarkoittaa vääjäämättä se meidän palvelurakenteelle erillisiä että meidän täytyy järjestää palveluita molemmissa päissä maakuntaa ja sitten niin sen esimerkiksi päivystyksen ylläpitäminen sekä Kotkassa että Kouvolassa tuo vääjäämättä meille lisäkustannuksia siihen nähden, että me saataisiin pidettyä se päivystyspiste vain yhdessä paikassa. Siellä ei ole otettu huomioon palkkaharmonisointia, joka on kymmeniä miljoonia euroja millä tahansa alueella nopeasti. Ja eikä myöskään näitä tämmöisiä tietojärjestelmiä ylipäätänsä sen alueen toiminnan käynnistämiseen liittyviä kustannuksia, niin ei ole otettu huomioon. Eli voi olla, että kun se arviointimenettely on 2023 ja 2024 vuosien perusteella, niin me nähdään useammassa hyvinvointialueella sitten tätä arviointimenettelyä silloin. Sitten mennään vielä. Katsotaan sen Uudenmaan erillisratkaisun vaikutus meille. Eli kun siellä tulevalla yhteistoiminta-alueella on aikaisemmasta 4 erva-alueen sijaan 7 hyvinvointialuetta, Helsinki ja HUS kuntayhtymä, niin tämä tekee sen, että meillä on aika rakenne muuttuu hyvin paljon. Ja
Ja siellä ne yhteistyömuodot, mikä meillä tällä hetkellä on HUSin kanssa diagnostiikassa ja tukipalveluissa, niin on kirjoitettu sillä tavalla, että ei voi suoraan sanoa, että ne jatkuu, mutta ajatus on kumminkin se, että ne olisi syytä jatkua ja meidän on tarkoitus niitä jatkaa. Ja tämmöinen hyvinvointialueen, niin tuon Uudenmaan uusien hyvinvointialueiden muodostuminen, niin se on varsinkin erikoissairaanhoidossa semmoinen henkilökunnan kilpailuriski. Meillä alkaa syntyä semmoista epätervettä kilpailua työvoimasta tähän, ja se silloin ei tiedä hyvää, ei meille, mutta ei tiedä myöskään koko yhteistyöalueelle sitä, että meille tulee tämmöinen, aletaan palkkakilpailemaan tai käymään muuten siitä resurssista semmoista liikehdintää, että ei ole meidän kenenkään kannalta hyvä. Ja sitten tähän tulee nyt sitten se, että tällä alueella, sillä HUS-alueella, kun HUS-kuntayhtymä saa järjestää sen päivystyksensä sillä tavalla, kun katsoo parhaaksi, ja sitten Päijät-Hämeessä on laaja päivystys, ja Etelä-Karjalassa on laaja päivystys, niin Kymenlaakso on ainoa näistä alueista, joilla ei sitten sitä laajaa päivystystä ole. Ja jos ajattelee sitten tämmöistä niin kuin neuvotteluasemaa, joka on hyvin, hyvin haasteellinen muutenkin tällä Ytä-alueella, toivotan menestystä ja onnea sille, joka Kymenlaakson hyvinvointialueella on neuvottelemassa sitten tässä ratkaisussa, kun täällä pitää kaikki investoinnit sitten sopia keskenään siitä, että jotka sitten saa mahdollisesti investointiluvan ja lainanottoluvan, niin sitten ministeriöstä, niin ensin pitää ne keskustella tässä Ytä-pöydässä, ja Ytä käy sitten ministeriön kanssa neuvottelut niistä, niin siellä on varmaan enemmän lainanottajia kuin on lainanottovaltuuksia pöydässä. Ja miksi sitten, mennään seuraavaan sen viimeinen, niin miksi sitten me Kymenlaaksossa olemme nähneet, Kymenlaakson kunnat, Kymsote ja sitten maakuntaliitto sen, että meillä pitäisi olla tämän laajan ympärivuorokautisen päivystyksen keskussairaala 1.1.2023, niin tietysti se, että jako näihin 12 laajaan ympärivuorokautisen keskussairaalan perustamiseen, niin oli siellä Sipilän hallituksen aikana, tuli siihen terveydenhuoltolakin muutos, ja tavoitteena siellä oli silloin erikoissairaanhoidon ja terveydenpalvelujen keskittäminen, ja jotta saadaan aikaan säästöjä. No sitten Rinteen hallitus lisäsi siihen Vaasan keskussairaalan, ja siellä sitten tuolla perustuslakivaliokunnan mietin lausunnossa on sanottu, että se on ihan poliittista harkintaa ollut siinä, että Vaasa on siinä mukana. Perustuu siihen. Sitten Marinin hallituksen perustelussa ja esityksessä ei ole sitä, että sieltä olisi lähtenyt hakemaan säästöjä, vaan se hallituksen esityksen keskeiset tavoitteet ovat palvelujen yhdenvertaisuus, saatavuus, saavutettavuus ja laatu. Ja kun näitä miettii, niin silloin Kymenlaaksossa pitäisi olla tämmöinen kuulua tähän laajan ympärivuorokautisen päivystyksen keskussairaala, että turvataan se palvelujen yhdenvertaisuus, saatavuus ja saavutettavuus ja laatu. Eli siellä kaikille näille alueille, jotka perustetaan näitä 21 hyvinvointialuetta ja Helsingin kaupunki, niin siellä lainsäädännössä on velvoite järjestää sitten itsenäisenä näiden palvelujen järjestäjiä ja tuottajia alueella, ei pelkästään järjestäjänä, vaan myös tuottajana. Ja kun pitää olla tuottajan, niin pitää silloin pystyä huolehtimaan myös siitä laajan päivystyksen tuottamisesta näille Kymenlaakson asukkaille. Eli siellä, kun se velvoite koskee, ei pelkästään sitä järjestämistä, vaan sitä myös tuottamista. Sitten se rahoituslaki on kaikille alueille sama. Eli se pitää sisällään myös sen laajan päivystyksen järjestämisen, ja näin ollen se silloin pitäisi olla kaikilla hyvinvointialueilla se oikeus siihen samaan toimintaan, koska kaikilla on se rahoituspohjakin ihan samanlainen.
Ja sen esityksen mukaan kaikki hyvinvointialueet on yhdenvertaisessa asemassa ja niillä on itsehallinto. Niin silloin tämmöisessä mallissa, jossa meillä olisi meidän alueella 7 toimijaa siinä Ytä-alueella ja ainoastaan Kymenlaaksolla ei olisi sitten sitä laajan päivystyksen sairaalaa, niin ei voi olla niin, että me oltaisiin silloin jotenkin yhdenvertaisessa asemassa muiden toimijoiden kanssa, että kyllä me silloin ollaan eriarvoisessa asemassa, jos kaikki muut on laajan päivystyksen sairaaloita ja Kymenlaakso sitä ei olisi. Ja itse asiassa merkittäviä ja tärkein näistä perusteluista myös sitten on se varmaan, että Kymenlaaksossa on aivan samanlaiset palvelutarpeet. Meillä on kustannusrakenne samanlainen kuin näissä nykyisissä laajan päivystyksen sairaaloiden alueilla. Ja meillä on myös se kyky siihen, eli niistä 13 erikoisalasta, mitkä siellä on siellä asetuksessa mainittu, niin 10 meillä päivystää ja kardiologia, neurologia ja radiologia, niin kardiologiassa me pystymme aloittamaan sen päivystyksen varmaan tämän kevään aikana ja neurologia ja radiologia me tehdään yhteistyössä HUSin kanssa ja meillä on pitkät perinteet siitä, radiologian palvelut HUS tuottaa meille ja neurologiassa on tehty telestrokia varmaan kaikista eniten tai aloitettu oikeastaan itse asiassa Pohjois-Kymen sairaalassa ensimmäisenä Suomessa. Ja siihen meillä on neurologiassa hyvät perinteet. Eli meillä on kyky vastata siihen 13 erikoisalan päivystykseen. Niin näillä perusteilla niin meillä pitäisi olla kaikki edellytykset siihen ympärivuorokautisen päivystyksen keskussairaalaksi 1.1.23, kun tämä sote-uudistus tulee voimaan. Kiitokset teille. Kiitos Annikki oikein perusteellisesti tehdystä esityksestä ja oikein hyvä kannanotto tässä vaalikentillekin jo tuli ja hyvät perustelut, erittäin hyviä eväitä ehdokkaille. Ja tässä kohtaa minä suosittelisin ainakin kaikkia nousemaan hetkeksi ainakin seisomaan. Me ollaan soten äärellä, niin pidetään myös omasta hyvinvoinnista huolta, niin ei jäykistytä istuen, vaan nouskaa vähän sekä seisomaan, niin vetreydytte kun ja samalla Paula Risikko valmistautuu kommentoimaan. Kuullaan heti tuoreeltaan, miltä Kymsoten tilanne tulevaisuus kuulostaa. Mitä sanoo Paula? No niin, nyt mä tarkistan, että mahtaako mun ääni täältä kuulua. Ääni kuuluu ja kuva näkyy oikein hienoa. Kiva, kun pääsit meille paikalle tänne. No niin, kiitos. Mä olin kyselytunnilla tuolla ja vähän sellainen 7 minuuttia jäi tuosta pois, mutta kiitos valtavan paljon Annikille. Ja ensiksikin kiitos tämän tapahtuman järjestämisestä. Ja Annikki Niiranen piti aivan loistavan esityksen ja pääsin siihen kyllä hyvin mukaan, kun mulla oli nuo esitysmateriaalit tuossa aikaisemmin. Tosiaan mä Risikon Paula ja mullahan on tietysti sellainen tausta, että on sairaanhoitaja ja terveydenhuollon opettaja ja olin silloin peruspalvelun ministerinä, kun 2009 totesin, että meidän pitää saada, me olin peruspalvelun ministeri, me oltiin tehty terveydenhuoltolaki ja olin sitä mieltä, että nyt tarvitaan myös järjestämislaki ja laajemmille harteille. Ja tein tällaisen esityksen, että tehtäisiin tällaiset sote-alueet Suomeen ja ne lähtisi kuntapohjalta. Ja siinä olisi nimenomaan ajatuksena, että vahvistuisi se perusterveydenhuolto ja sitten vietäisi sitä peruserikoissairaanhoitoa sinne jo perusterveydenhuoltoon, että ihmiset saisi nopeammin apua. Ja sitten me vahvistuisimme perusterveydenhuoltoa, että me voitaisiin laittaa enemmän saada nopeammin niitä palveluja. Ja sitten, että erikoissairaanhoito kuitenkin saisi keskittyä siihen hyvään erikoissairaanhoitoon, mitä Suomessa on. Ja en lähtenyt siinä rajaamaan näitä sote-alueiden määrää. Silloin heitettiin vähän suurempia lukumääriä, mutta se tietenkin lähdettäisi siitä, miten tarve vaatii. Mutta nyt joka tapauksessa olemme siinä tilanteessa, että tätä sote-uudistusta on nyt veivattu aika kauan. Ja tietysti minä olen nyt vähän siinä mielessä surullinen ja huolissani, että ajatellaanko nyt, että
kyllä se nyt vaan pitää laittaa eteenpäin, kun se on niin, se on niin kauan tätä veivattu. Mutta mä sanoisin näin, että huonoa ei kannata tehdä ja varsinkaan köyhän ei kannata huonoa ostaa. Ja Suomi on aika köyhä maa sitten loppupeleissä, vaikka nyt näyttää, että sitä rahnaa on, mutta sanoisin, että ei sitä ole liikaa. No, ennen kuin mä kommentoin tätä Annikin aivan suuremmasta esitystä, niin mä totean vain sen, että mitkä on meidän ne suurimmat ongelmat, niin ne on tietysti OECD:nkin tutkimusten mukaan Suomen terveydenhuollossa on suurimmat ongelmat se, että perusterveydenhuollon saatavuus on heikko ja palveluprosessien ja palveluketjujen pirstaleisuus. Eli ihmistä pompotellaan paikasta toiseen ja sitten tiedot ei kulje, ihminen ei välttämättä saa sitä hoitoa, mitä hän tarvitsisi, kuntoutus prakaa ja seuranta prakaa. Ja sitten tietysti köyhät pienet kunnat ei pysty ihan täysin järjestämään näitä. Nyt mä tietysti, mitä mä näen, että minkälaiset meillä pitäisi olla ne palvelut. Ne pitää olla laajemmilla harteilla, ne pitää olla integroituja, eli se, että sosiaali- ja terveys, perus- ja erikoispalvelut niin kuin integroidaan. Ja mä oon itse Sydänliiton puheenjohtaja, ja sydänpotilassa on yksi esimerkki siitä, joka tarvitsee sekä perusterveydenhuoltoa, erikoissairaanhoitoa että sosiaalitoimea. Ja se on todella hyötyy sydänpotilas tällaista integroidusta palveluista, mutta se todella tarkoittaa sitä, että tiedon pitää kulkea. No sitten haluan, että saatavuus on hyvää, ja kyllä nyt on vaan sellainen tilanne, että jos emme tehdä yhteistyötä sen yksityisen kanssa, niin me emme saa sitä volyymiä sinne lisää sinne perusterveydenhuoltoon. Joko palvelusetelillä tai niin, mitä me yritettiin viime kaudella. Mehän yritettiin viime kaudella nimenomaan sitä, että siellä olisi yksityiset ollut mukana tasavertaisina tuomassa sitä nimenomaan perusterveydenhuollon palveluja. Ja sen voi tehdä palvelusetelillä, henkilökohtaisella budjetilla tai niin kuin viime kaudella me tehtiin näitä sote-keskuksia. No siinäkin mallissa, mikä viime kerralla tehtiin, niin oli niin, että piuhat on julkisella tietenkin ja sitä täydennetään vain sillä yksityisellä palvelulla. Mutta jos nyt kuvitellaan, että se palvelujen saatavuus saadaan pelkästään julkisen sektorin avulla, niin se on turha luulo. No sitten tietysti henkilöstöpulahan meillä on joka puolella, ja se on tietysti sote-uudistuksen tavoite myöskin, että se saadaan niin kuin huolehdittua henkilöstön riittävyys, ja että saadaan rahat riittämään. Ja sitten oma näkökulmani on, että siitä kytkös siihen kuntaan ei saisi hävitä, koska entisenä kuntaministerinä sanoi, että kunnan tehtävä on terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen. Jos nyt tulee sellainen tilanne, että kunnan pitäisi edistää terveyttä, mutta sitten se saa pukata sen kansalaisensa sinne hyvinvointialueelle, jos sille tulee jotain ongelmia. Ja ei ole mitään kytköstä siihen, niin mikäs kannuste kunnilla on edistää terveyttä? No, nämä on niin kuin niitä hyviä tavoitteita, mitä nyt pitää huomioida. Ja miksi mä oon nyt huolissani tästä hallituksen esityksestä? Tässä mä viittaan sitten, kun mä käyn läpi lyhyesti, kommentoin tuota Annikin esittämää KYM-sotea, että Annikki nosti erinomaisen hyvin ne kriittiset pisteet sieltä. Mutta se, mistä mä oon nyt huolissani nimenomaan tässä hallituksen esityksessä, jos katsoo tätä lakia, mikä täällä on, niin mikään siinä laissa ei edistä näiden äskeisten tavoitteiden saavuttamista. Se on eri asia tietysti, kun kehitetään siellä alueella, niin kuin Annikki kertoo, että te olette mukana erilaisissa hankkeissa, jotta siinä tulevaisuuden terveyskeskuksessa tai siinä terveyskeskushankkeessa ja te olette monessa mukana, te olette palvelurakennetta lähtenyt kehittämään jo hyvissä ajoin. Mutta mitä mä murehdin tämän lain perusteella, että jos vaan pelkkää lakiesitystä nyt katsoo, niin se tarkoittaa, että palvelut keskittyy. Ne keskittyy sinne maakuntakeskuksiin ja lähipalvelut häviää sieltä reunoilta. Sitten kunnat menettää tässä merkityksensä ja kunnilta siirtyy vaan rahat sinne valtiolle ja sinne hyvinvointialueelle. Ja sitten tietysti, että mitä sinne kuntaan jää ja miten se kytkös säilyy. Ja sitten tässä on huoli se mulla, että tämä on valtiojohtoista. Tämä on niin kuin erittäin valtiojohtoista. Ja mikä on niin kuin se, puhutaan itsehallintoalueesta, niin mikä itsehallintoalue on se, jos siellä on nimenomaan palttoona kaksi ministeriötä, eli sosiaali- ja terveysministeriö ja valtiovarainministeriö.
No mennään sitten tähän Annikin mainion esitykseen Kymsotesta. Mä ensiksikin sanon Annikki sinulle, että aivan loistavasti rakennettu esitys ja erinomaisen hyvin esitetty. Ja toivonkin, että pääsisit tuonne kertomaan tuonne sosiaali- ja terveysvaliokuntaan nämä sun huolesi. Nimittäin, jos mennään ensin tähän itse teidän Kymsoteen, niin mä sanon, että tässä on aivan loistavat juuri se, mitä mä itse tavoittelen, minkälaiset se pitäisi olla. Tehän olette kuntapohjaisena järjestelmänä ja nimenomaan se olisi mun mielestä se järkevä juttu. Te olette luonut integraatiota, eli sosiaali- ja terveys, perus- ja erikois. Ja se muodostaa nimenomaan sen vertikaalisen ja horisontaalisen integraation. Teillä on laajemmat hartiat. Teillä on nimenomaan kuntapohjainen järjestelmä, jossa tämä terveyden edistäminen ja hytetoiminta tulee huomioiduksi. Te lähdette myös kuntouttavista toiminnoista. Mua kiehtoi kovasti, kun puhuit tästä tiimityöstä, että miten tuota rakentanut sitä tiimityötä. Ja sehän on nimenomaan henkilöstön hyvinvoinninkin näkökulmasta tosi hyvä, mutta ennen kaikkea asiakkaan, kun se henkilöstö ei vaihdu koko ajan. Ja no sitten te olette näitä digipalveluja kehittänyt, te olette kehittänyt perhekeskusta. Ja se oli myös mulle sellainen ihana kuulla, että lähdet siitä, että kun ennen vanhaan ajateltiin niin, että se potilas, asiakas, sen pitää tulla sinne pömpelihin, niin te lähdette siihen, että te viette sen perhekeskuksen palveluja sinne, missä se ihminen on. Otetaan nyt esimerkiksi nämä lasten ja nuorten pahoinvoinnit, mistä mä oon tosi paljon nyt viime aikoina täällä puhunut. Kun meillä on lapsilla ja nuorilla on arvioitu, että noin 20% on mielenterveysongelmia. Siellä on neuropsykologisia ongelmia. Siellä on monenlaista ongelmia. Ennen vanhaan, kun oli jotain psyykkisiä ongelmia, niin se lapsi napattiin hoitoon. 3 viikkoa oli sairaalas ja sitten se palautettiin siihen hullunmyllyyn. Eli nythän se idea on nimenomaan se, että se viedään sinne lähiyhteisöön se apu ja niille vanhemmille myös ja huoltajille. No, te olette tekemässä juuri tämän perhekeskuksen toiminnoissa sitä. Te olette myöskin viemässä juuri sitä ideaa, mikä on ollut jo aikoinaan siinä niin sanotussa risikon mallissa tässä sote-alueessa, että viedään sitä peruserikoissairaanhoitoa lähemmäs ihmistä. Ja nimenomaan erikoislääkärit ovat siellä myöskin etulinjassa. Mutta sitten kun listasin näitä samalla kuin esitit, niin näitä huoliasi. Ja nämä huolethan on juuri niitä, mitkä tämän, niin kuin, tämän teidän hienon työn saattaa jopa romuttaa. Otetaan ensiksi tuo rahoitus. Kyllähän tässä niin kuin rahoitus tulee olemaan se erittäin vaikea juttu, että siellä osa häviää niillä niin tällä mallilla ja osa voittaa. No ok, se on tarve lähtöistä. Ja niin pitää varmasti ollakin, että tarve lähtöistä. Mutta onko se oikein, että ne, jotka on hyvin hoitanut hommansa, niin ne häviää nyt. Ja se ei ole mun mielestä ihan oikeudenmukaista. No sitten tämä valtionohjaus, mikä tulee olemaan todella vahva palttoo. Eli ensiksi kunnilla ei ole mitään sanottavaa, mutta ei ole kyllä tällä mallilla, mikä nyt on hallituksen esitys täällä, niin myöskään niillä näillä alueilla, näillä hyvinvointialueilla, koska siihen tulee vahva valtion paltto, joka tulee normittamaan. Ja sanoit itsekin, että kyllä niitä neuvotteluja pitää nyt ruveta käymään sinne, tänne ja tuonne. No sitten tämä ytäalue. Yhteistoiminta-alue, siinä pitää nyt kyllä olla tosi tarkka siitä, että mitä annetaan yhteistoiminta-alueen koordinointivastuuksi. Silloin viime kaudella ensiksi tuli sellainen, että esimerkiksi meillä Seinäjoella, kun olemme Pirkanmaan ytäaluetta, nykyistä Ervaa, niin siellä oli se Ervankin paltto aika vahva. Ja mun mielestä se Erva ei voi olla niin kuin vastaamassa tuotannosta eikä koordinoimassa sitä, vaan kehitystyö. Ja sitten mahdolliset tällaiset koordinaatiot, jotkut, mutta ei se voi olla niin, että se vastaa, että sen lisäksi, että tulee valtiopaltooksi, niin tulisi vielä ytäaluekin paltooksi. No sitten tämä keskittäminen, joo. Mä olen niin kerta kaikkiaan tehnyt töitä nyt viime aikoina tuon keskittämisasetuksen kanssa, eli aikoinaan, kun tehtiin keskittämisasetus viime kaudella, niin siinä toimeenpanon aikana jo huomattiin, että siinä tuli ongelmia. Ja ensiksikin tämä tällainen niin kuin laajan päivystyksen sairaalat, niin sekin oli surullista, että sairaanhoitopiirit laitettiin kilpailemaan toistensa kanssa siitä, että kuka nyt saa sen statuksen.
kun henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että kaikilla alueilla pitää olla päivystystä. Eihän voi olla sellaista sote-aluetta, hyvinvointialuetta, jossa ei päivystetä ja jossa ei ole riittävästi sitä päivystysvolyymiä. Ja sen tähden mä niin kuin näen, että tämä on niin kuin vähän sellainen teennäinen jako, joka sai vaan pahaa verta aikaiseksi. Sen lisäksi nyt on keskitetty vielä enemmän, vaikka nimenomaan piti höllätä sitä keskittämistä, niin nyt on tällä 15. päivä ensimmäistä voimaan tulleella keskittämisasetuksella on entisestään keskitetty. Ja siinä on sellainen vaara, että ne osaajat, jotka ei saa toteuttaa sitä, esimerkiksi kirurgit, niin jos ei ne saa toteuttaa sitä osaamistansa siellä niin sanotussa tavallisessa keskussairaalassa, niin ne lähtee sinne yliopistolliseen, koska sielläkin on kova pula, tai yksityiselle. Ja sen tähden mä olen sitä mieltä, että tämä keskittäminen ei ole nyt ihan kunnossa, ja olen siihen nyt aionkin vielä puuttua. Mutta tässä oli nyt oikeastaan niitä, mä olen täysin samaa mieltä Annikin kanssa näistä kriittisistä pisteistä, ja vielä sanon tästä, että vielä nämä sopimusten mitätöinti, niin sehän on ihan perustuslakia vastoin, että tehdyt sopimukset mitätöidään. Mä olen huolissani tästä tilanteesta, että yksityinen ja tällainen, niin kun meillä on paljon ollut ikäihmisten palveluissa, lastensuojelussa, kuntoutuksessa, meillä on käytetty yksityistä palvelutuotantoa tueksi, niin nyt sillä pyyhkäistään pöytää. Ja se on kyllä ihan sellainen fundamenttikysymys, että miten ne palvelut sitten järjestetään, jos yksityinen ei saa olla mukana. Ja voiko se olla niin, että tällaiset sopimukset voidaan purkaa? Ja sitten tietysti mä oon huolissani myös siitä, meidän ervan, kun mä puhun nyt Seinäjoen ervasta, joka on Pirkanmaa, niin siellä on Koksa ja Sydänsairaala, ja siellä on ongelma nyt se, että tällaiset niin kuin julkisomisteiset osakeyhtiöt pitäisi tämän lain mukaan purkaa, ja sehän on ihan naurettavaa, jos 3 sairaanhoitopiiriä omistaa tällaisen Koksan tai Sydänsairaalan, niin se pitää nyt purkaa siitä syystä, että jos sattuu, että se menee konkurssiin. No totta kai, jos se menisi konkurssiin, niin sen ottaa nämä julkisomisteiset yhtiöt tai julkisomisteiset, eli nämä sairaanhoitopiirit sitten. Ja se on yksi, äkkiä pidetään vain yhtiökokous ja sitten se otetaan vaan haltuun, että eihän tässä ole mitään ongelmaa. Ja sitten on vielä tämä virkalääkärivaatimus, mikä siellä on, että kaikista pitää olla erikoissairaus, virkalääkäri päättää. Niin se tulee kyllä ongelmaksi. No joo, tässä oli monia sellaisia ongelmia, mutta vielä kerran sanon, erinomainen hyvä tämä KYM-sote ja Annikilla erittäin realistiset kohdat nostettuna kriittisiksi pisteiksi. Nyt mun mielestä meidän pitäisi taistella sen puolesta, että nämä kriittiset pisteet saadaan siellä pois. Ja kyllä se mun oma kantani on edelleen se, että meidän ei pitäisi kunnista tätä ottaa pois. Nostaa se laajemmille harteille, kuntayhtymät, ja sillä tavalla saada se kuntien kytkös siellä pidettyä. Näillä saatesanoilla vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitos. Kiitoksia, Paula. Nyt sun ääni taisi hävitä. Kyllä mä ainakin kuulen. Nyt. Joo, laitan poistun, ettei häiritä. Joo. Joo, kiitos oikein paljon, Paula, ja